Tokko? No, mikäs on mieli? Kuule. Kyllä mä tiedän, että sulla on nyt vaikeeta, kun on koko kaveriporukka hajaantunut ja koulussa uudet kuviot. Mutta me ajateltiin äitis kanssa, että tää voisi auttaa opiskelussa. Ja onhan sillä netissä helpompi pitää yhteyttä niihin kavereihin. Mitä? Oikeesti? Saaks mennä ihan omaksi? Kyllä. Mutta et sitten jää jumiin liian pitkäksi aikaa nettiin. No en. Ja koitat päästä mukaan niihin porukoihin. Joo, totta kai. Kiitti, iskö. Koulusta soittivat. Sanoivat, että sulla on viimeisen parin viikon aikana kertynyt niin paljon poissaoloja, että sua on tuskin näkynytkään siellä. He pois. Mä oon kipeä. Mikä nyt on? Kyllähän sä tiedät, että sä voit puhua mulle mistä vaan, mikä sua huolettaa. Mulla mikään. Mua vaan väsyttää. Haluaisit sä mieluummin puhua jollekin muulle? Mehän voitais soittaa kouluterkkarille. Se vois sitten varata sulle ajan koulupsykologi. Anna mun vaan olla. Oo kiltti. Me ollaan oltu yhteydessä kouluun. Siellä ollaan susta tosi huolissaan. Sulla on mennyt melkein koko syyslukukausi ohi. Mekin ollaan susta huolissamme. Kyllä mä haluaisin mennä kouluun ja pärjätä, mutta mä en jaksa. Mä väsyttää kamalasti. Ei meille ole nyt väliä, että saatko sä hyviä arvosanoja vai et. Meille tärkeintä on, että sä oot onnellinen. Just nyt meistä tuntuu, että sä oot aika onneton. Vaikka se tuntuu susta vaikealta, niin eihän me voida antaa sua istua huoneessasi pelaamassa. Asioiden täytyy muuttua. Tai sut voidaan ottaa vaikka huostaan. Ja me kestettäis, jos sut vietäis pois meiltä. No me ajateltiin, että sä voisit alkaa vaikka käydä koulupsykologilla kerran viikossa. Me tullaan kyllä mukaan, jos sä haluat. Just nyt kaikkein tärkeintä on saada jotain järkeä ja rytmiä tuohon sun elämääsi. Ruvetaan vaikka joka päivä käymään kävelyllä. Ja rajoitetaan sitä koneaikaa. Miltäs kuulostaa? Ihan hyvältä.